tässä taas. Haluatteko kuulla vitsi? Jutta Urpilainen ja Jyrki Katainen sanoo, että rahahanat on pistettävä kiinni. Niin kuin tiedän, tämä yhdistettynä näihin kahteen samassa lauseessa kuulostaa aina vähän erilaisesti. Tietenkin mä vähän ehkä irrotan yhteydestä. Tässä vaiheessa ne komissaari Urpilainen siirtyisi määräenemmistö päätöksiin EU:ssa, jotta oikeusvaltioperiaatteita rikkovia jäsenmaita pystyttäisiin puuttumaan tässä vaiheessa. Joo, niin no, tämähän on ihan mielenkiintoinen juttu sinänsä. No, niin kuin sanoin, Urpilaisen mulle tulee aina mieleen siitä, että niin, se antoi vähän niin kuin Kreikalle vähän rahaa sinänsä, ja nämä Kreikan vakuudet, jotka otettiin, että tämä raha ei mene hukkaan, niin no, ne on tuottanut vaan tappiota tässä vaiheessa. Eli Urpilaisen, aina kun se puhuu jotain raha-asioita, niin mä suosittelisin, että tietynlainen epäluulo, terve epäluulo olisi ihan hyvin paikalla. Joo, Jyrki Katainen taas se kuuluisa siitä, että miljoonia maahanmuuttajia tarvittaisi vuonna 2020 mennessä. Joo, sen tyypin työllisyysnäkemykset on aika mielenkiintoinen, mutta saihan se ihan rahakkaita palkkioita ja rahakkaita paikkoja. Tosin viime aikoina, kun se joutui palaamaan Suomeen, niin palkka vähän pieneni, että ote on alkanut jo lipsua aika pahasti. Mutta tämä on sinänsä aika mielenkiintoista, mitä ne nyt haluaa. Tässähän on hieno näkemys, että että olisi keino, kun jäsenmaat, niin kuin no, että ne ei rikkoisi oikeusvaltioperiaatteita. Siis mainittako EU-määräenemmistö ainakin isompien maiden näkemyksen mukaan tässä vaiheessa. Niin kuin Unkari ja Puola, että ne olisi mennyt huonoon suuntaan sinänsä. No ehkä ne onkin, mutta tässä on niin kuin se, että halutaan näitä oikeusvaltioperiaatteita niin kuin, ja rahaa liittyviä. Tietenkin rahaa, niin kuin ne jakaa, ei tässä ole kysymys mitään siitä, että EUn omia sääntöjä ja Suomen lakia kierretään ja rikotaan siinä, että EUn ei pitäisi olla rahansiirtoautomaatti. Jokainen maa olisi vastuussa omista veloista. Mutta älä ikinä oleta sitä, että poliitikot rupeaisivat niin kuin raha-asioissa niin kuin noudattamaan periaatteita ja arvoja. Tässä vaiheessa niin keksi, että hei, ehkä me saadaan tällä ihmisoikeusjutulla niin kuin läpi, niin kuin osa niin kuin Euroopan jäsenmaissa tätä läpi. Kun ne on ainoa, jossa ne pystyisi niin kuin jotain uskaltaisi niin kuin tehdä. Tässä tapauksessa ne on pienempiä jäsenmaita, niin niille uskaltaa tehdä. Mitä, niin kuin se, että Saksa tai Ranska rikkoo, niin kuin, tai Italia, Espanja rikkoo näitä budjettilainsäädäntöjä, jotka EU-lakien mukaan ei saisi velka nousta näin korkealle, niin eihän siitä välitetä mitään. Kato, yleensä, niin kuin sanoin, ne käy turvallisiin vastustajiin ja turvallisiin arvoihin ja periaatteisiin, joita on vähän niin kuin mielikuvana helpompi niin kuin valvoa. Eli tämähän tässä on. Ja mua oikeasti jää mietitty tämä, että no, määräenemmistö. Okei, periaatteessa siinä voi olla ihan hyviäkin ajatuksia sinänsä, joissain tapauksessa toimii. Vai johtaako se enemmistön tyranniaa? Sehän onkin se mielenkiintoinen kysymys. Ja raha-asioissa mä en oikein kovin innostunut siinä, että enemmistö päättää, että otetaan noiden vähemmistöjen rahat ja sitten jaetaan niiden mukaan sen. Mä ainakaan jossain määrin sinänsä. Mä oon kyllä jossain määrin vasemmistolainen siinä, että mä kannatan, että jonkinlaista turvaverkkoa pitäisi huolehtia niin kuin maissa ja tulevaisuudessa tulee olemaan, koska digitalisaatio ja automatisaatio vie isolta osalta ihmisiltä työpaikkoja ja isolta osalta puuttuu tulevaisuudessa ne kyvyt, niin kuin taidot ja muut, että ne pystyisi tulemaan yhteiskuntaan mukaan ainakin merkittävissä määrin. Töitä ei vain ole kaikille. Se on vain yksinkertaisen fakta, joka tuntuu ehkä tulla toteen. Ainakin voidaan tietysti erehtyä tässä asiassa. Mutta se, että nämä niin kuin oikeasti Katainen ja Urpilainen sanoo, että tästä tehtäisiin niin kuin rahana, että oikeusvaltioperiaatteet rikkovat maat niin kuin menettäisiin rahansa sinänsä. Niin kauan, kun se määräenemmistö päättää, että ketkä on niitä rikkojia. Niin kuin sanoin, luetko, että Ranska, Saksa, Italia ja Espanja, nämä suuret väkiluvun maat, ne niin kuin rupeaisivat niin kuin omia oikeusvaltio niin kuin rahan politiikan ja velkojen mukaan noudattaa. Ei, ne voitaisiin äänestää, että hei, kaikki nyt maksaa näistä veloista ja silloin määräenemmistö veisi meidätkin mukaan siihen. Eli sitä ne on meidän poliitikot ajamassa. Se on sinänsä ihan normaali, mihin tämä trendi on nähtävästi menossa. Koska meidänkin päättäjät julistaa, että valtionvelalla ei ole väliä, paitsi silloin kun niille isoille pitää maksaa ja
silloin sillä on väliä, ja ne on pidastettava. Eli tämä oikeasti huvitti mua suunnattomasti, tämä Urpilaisen ja Kataisen niinku puheenvuoro näistä sinänsä, mikä oli Uudessa Suomessa, joka ne voi vilkaista se, jos haluaa sinänsä, jos haluaa lukea jotain huvittavaa ainakin siltä osin. Joo. Eli tämä on kyllä sinänsä, mun täytyy ihan niinku poliitikkojen, niinku, ajattele, ne tekee hemmetisti töitä, että ne sais tällaisen lait ja tällaiset niinku käytännöt läpi. Että ei ikinä kannata aliarvioida poliitikon niinku määrätietoista, ja se ne painaa ihan hemmetisti töitä siihen, että määräenemmistöllä ja isojen maiden painostuksessa Suomikin joutuu tästä maksamaan näitä kaikkia sinänsä. Ja mä en Urpilaiselle, se saisi hoitaa itse omat raha-asiansa. Mä en halus, että se koskee niinku valtion budjettia enää missään vaiheessa. Ja Kataisen maahanmuuttopolitiikka oli vuosikymmenen sitten vähän mielenkiintoisempaa, ja se työllisyyspolitiikkakin aika hyvä. Mutta onneksi se nyt häipyi EU:hun sentään, ettei se nyt saanut paljon enemmän tuhoa aikaa. Mutta jostain syystä nyt näyttää, että se ennättekin siellä sitten tehdä hemmetisti töitä ja muuttaa niinku EU:n tulonsiirtoautomaatiksi ja noudattamaan oikeusvaltion periaatteita silloin, kun se sopii isojen valtioiden näkemykseen. Että oikeasti ne arvot ja periaatteet toimii vain silloin, kun jotkut isommat haluaa. Eli täytyy sanoa, että sinänsä kyllä ne ahkerasti töitä painaa. Ei siitä voi yksinkertaisesti voi kiistää. Joo. Tässä kaikki. Jatko.